Ne on kuitenkin aika tasaväkisiä vaunuja, että se on se miehistön täytyy sinne mutta jos mun pitäisi valita, minkä mä niistä ottaisin, niin kyllä mä Leopardin, Leopardin ottaisin, koska... mistä versio numerosta? Ei varmaan ykkönen kelpaisi. No ei, kakkonen, a kutonen. Mieluummin vielä jopa seiska versio aktiivisuojauksella, niin sitten se olisi Sitten oikein herkkua. Ja Leopardin etu on siinä, että, että tota, se on, niin saksalaiset on siinä mun mielestä löytänyt parhaamman balanssin sen liikkuvan, tulivoiman ja suojan kanssa. Että se on sama, sama äh, mm putken kanuuna, mikä on, mikä on Abramsissa. Siellä löytyy hyvät ammumatarvikkeet. Sen suoja on, on, hyvällä tasolla, mutta se on kuitenkin kyetty pitämään varsin ketteränä ja liikkuvana vaununa ja ilman, että se paino nousee liian paljon. Kyllä mä ehdottomasti ottaisin Leopardin siitä. No Joo,